kova. Tästä nousee seiväs Tommi Holttiselta, Someron Esan mies, ja toinen yritys 5-4-3. Nyt olisi kärkipaikkaa tarjolla. Mies nousee korkeuksiin ja ylittää. 5-4-3 Tommi Holttinen. Häneltä puuttuu vielä Kalevan kisojen voitto, mutta hallissa on se jaettu Suomen mestaruus viime vuodelta yhdessä Urho Kujanpään kanssa puolustettavana. Ja nyt hänestä tulee tämän kilpailun tämänhetkinen kakkonen, sillä Paavola on sen ylittänyt jo tuon korkeuden, joten toista paikkaa tarjotaan Holttiselle ja sen hän myös ottaa tähän väliin. Näyttää näin, niin kuin minun silmään tuo hyppy vähän siltä, että hän hyppää juuri sen, minkä pitää vaan tässä kohti, että semmoinen tietynlainen terävyys tuossa ylöspäin menossa niin ei ole ehkä paras mahdollinen, mutta tärkeintä, että tuo 5-4-3 ylitty. Holttiselle tämän kauden paras tulos tähän mennessä. 5-4-3, 3 sentin parannus. Ennätys on 5-5-5, Kujanpäällä 5-5-6 ja Mikko Paavolalla 5-5-4 tämän talven hallikaudella tehtynä. Urho Kujanpäällä kohtalon hetki. Mikko Paavola on ylittänyt 543 senttiä ensimmäisellään, Tommi Holttinen toisellaan. Ja Kujanpää kun jahtaa sitä neljättä hallin mestaruuttaan tai jopa viidettä jo tähän mennessä, niin nyt pitäisi yrittää, että taistelu vielä jatkuisi. Nousee hyvin korkeuksiin ja taistelee ja taituroi ja pitää vielä itsensä pelissä mukana, nostaa peukun ylös ja iso taakka putoaa harteilta. Kova paikka, mutta Urho Kujanpään viidennen Suomen mestaruuden jahti, se jatkuu edelleen. Tärkeä hyppy ja hieman paremmin pystyy pitämään itse tuolla seipään mukana kuin näissä kahdessa ensimmäisessä, mutta edelleen siinä on parannettavaa, että pääsee tuon seipään mukana selkeästi ylöspäin eikä lähde niitä säärikurvia aukaisemaan. Mutta hieno taiteilla tuolla riman päällä. Ja samalla varmistuu se, että viime vuotiseen nähden seipään halli SM-kisan taso nousee. Silloin jaettuun ykkössijan riitti 5.40 sekä Holttiselta että Kujanpäältä, mutta nyt on päästy jo 5.43 ja kolme miestä jatkaa edelleen. 5.49 Mikko Paavola ensimmäisenä yrittämään Alajärven ankkureista. Mikael Vestö tämän miehen taustalla tekemässä töitä ja nousee korkealle, mutta sitten putoaa myös riman päälle ja tulee vähän sellainen vaarankin hetki siihen. Onneksi ei satuta itseään kuitenkaan alas tullessaan. Hieman menee ponnistus alle, eli seivä repii miehen irti maasta ja hyppy nousee tällaisessa tilanteessa kyllä merkittävän korkealle, mutta kun eteenpäin menevää energiaa ei ole, niin ylitys rimasta on kyllä mahdoton. Pomppaa korkealle vähän niin kuin Rauli Pudaksen pronssimitalisuorituksessa Prahan Euroopan mestaruuskilpailussa 1978, jolloin rimaa kuitenkin jäi sinne ylös killumaan ja hyväksyttiin ja suomalainen sai puolalaisen ja Kalliomäen perässä vielä pronssia. Urho Kujanpää selvitti tuon 5-4-3 viimeisellään. Nyt hänellä on ensimmäinen yritys korkeudesta 5-4-9. Tämän kauden paras on 5-50, joten ei mitään mahdoton tavoite hänellä ylitettäväksi. Ja tulee ja onnistuu ja pitää vielä itsensä kärkipaikalla nelinkertainen Suomen mestari. Ja nyt on mahdollisuus tällä ylityksellä todenteolla taistella sieltä vielä viidettä hallikultaa Peltoniemen, Salomäen ja Monosen rinnalle kaikkien aikojen tilastossa. Voimakkaasti taivuttaa kyllä seipään nykyajan tyylillä tuossa heti maastolähdön aikana, mutta että vielä pientä semmoista malttia tuohon pystyyn menossa, mistä monta kertaa on maininnutkin, mutta potentiaalia on sinne 5-60 kantturoihin. Mikko Paavola ylitti 5-4-3 ensimmäisellään, sitten jätti 5-4-9 yrityksen 5-5-5 ja on nyt vauhdissa. Ja 5-5-5 ja Paavola ylittää. Loisto veto tähän väliin. Henkilökohtainen ennätys sentillä kohenee. Riskipeli, edellisestä ei tullut ylitystä ja siirto 5-5-5 ja sieltä tulos korkojen kerran. Positiivinen, oikein positiivinen hyppy ja selkeästi niin kuin lakipiste tuolla riman yläpuolella, että hieno suoritus Mikolta. Kaksi yritystä olisi ollut tähän korkeuteen, yksi heti tuotti tuloksen ja Mikko Paavola siirtyy seiväskilpailun johtoon.
Urokujanpää 5-5-5 ensimmäisellä pudotus. Hänellä on siis vain kaksi. Hänellä on kolme yritystä tähän korkeuteen, koska ylitti tuo 5-4-9. Ensimmäisellään Tommi Holttisella puolestaan on 2-1 niistä jäljellä, mutta tässä toinen Urokujanpään yritys vastausta Mikko Paavolalle 5-5-5. Seiväskuoppaan mies korkeuksiin ja ylitys. Hieno seiväskilpailu tänään nähdään, jopa hyvä tasoinen. Kaksi suomalaista päälle 5-5-5 ja kisa jatkuu edelleen. Hieno hyppy Urholta ja pääsee nyt enempi ja paremmin tuonne seipään mukaan. Ja toki nyt myöskin näissä korkeuksissa pitää päästäkin. Ja toivottavasti nyt saadaan sitten jompikumpi sinne 5-60 päälle. Loistavaa. Toinen tuottaa tulosta ja on Urho Kujan päällä suoritus, joka ilahduttaa. Nyt on nostettu rimaa sitten Paavolan ylityksen jälkeen. 5-60, siitä Paavola yli, siitä Kujanpää yli. Ja nyt Holttinen nousee korkeuksiin hänkin, eikä ole huono yritys myöskään tässä Holttiselta, mutta tulee kuitenkin pudotus. Ja se on nyt sitten se kolmas perättäinen. Ja 5-5-5, tähän puhutaan tuossa, tuo tulospalvelu tekee vähän tuplaa. Ja 5-5-5, tähän tässä puhutaan, eikä 5-60. Luotetaan siihen. Kolme perättäistä pudotusta Tommi Holttisella, joten hänen tuloksekseen jää 5-43, mutta kaksi miestä on ylittänyt 5-155. Seiväskilpailussa ratkaisuhetket. Mikko Paavolalla viimeinen mahdollisuus ylittää vielä 5-60. Hän johtaa kilpailua, nousee riman päälle ja työntää sen lopulta käsillään alas. Vauhti loppuu kesken, mutta Paavola on kuitenkin ylittänyt 5-55. Hänen osuutensa tähän kilpailuun on takana. Hän on matkalla ehkä Suomen mestaruuteen, sillä johtaa ennen Kujanpään viimeistä yritystä. Ja ihan positiivinen yritys, hieman menee ponnistus alle ja sitä kautta niin kuin se energia, niin kuin monta kertaa todettu, ei mene eteenpäin, niin hyppy lähtee menemään niin vaan pysty suoraan ylös ja tullaan samaan reikään alas, että siinä ei oikein hyvää yritystä sitten saa aikaiseksi, mutta varmasti niin kuin Mikollekin tuo 5-60 niin tulee olemaan ensi kesänä niin kuin helppoa tekemistä ja toivottavasti, että pysytään myöskin se 5-70 ja jopa jonakin päivänä se lehto, se Suomen ennätyskin sitten kaadettua sieltä. Neljä perättäistä Suomen mestaruutta Urho Kujan päällä. Hänellä kuitenkin edellinen korkeus 5-5-5 toisellaan. Mikko Paavola on tehnyt kolme yritystä 5-60 ilman onnistumisia, mutta hänellä on johto nimissään. Ja Kujan päällä neljä perättäistä kultaa. Nyt vaaditaan ylitys. Tulee viides perättäinen. Se nostaisi hänet Antti Kalliomäen takana Asko Peltoniemen ja Emeli Salomäen ja Matti Monosen rinnalle. Viiden halli Suomen mestaruuteen. Hiiro nousee mies ja ylittää. Loistaa. Vastaavaa venymistä Urho Kujanpäältä selvitti 5-4-3 viimeisellään ja vie Tommi Holttiselta ja Mikko Paavolalta sittenkin sen mestaruuden tänään. Viides perättäinen, mikä venyminen pakkoraossa ja 5-60. 2004 Matti Mononen on viimeksi hallissa ylittänyt Suomen mestarina tämän korkeuden ja nyt 2021 sen tekee Urho Kujanpää. Tampereen pyrintä. Olipa positiivinen hyppy tässä ja antaa varmasti myös uskoa sitten seuraavinkin korkeuksiin. Ja tärkeä pala nyt tätäkin viikonloppua, että kaksi miestä, toinen 5-5-5 ja sitten Urho vielä 5-60. Viides perättäinen Suomen mestaruus. Edellinen tuli jaettuna, sitä edeltäneet kolme ihan yksin saavutettuna ja hienosti on Kujanpää myös tehnyt uuden ennätyksensä. Ja sanotko sillä tavalla, että 17 vuotta on siitä, kun on 5-60 voitettu? Hallissa. Vielä jatkaa Urho Kujanpää.
loppuun asti mennään, kun on leikkiin ryhdytty, ja mikä sen hienompaa asennetta urheilijalta. Seiväshypyyn viisinkertainen Halli Suomen mestari Urho Kujanpää saa vielä yhden mahdollisuuden, ja kilpakaverit kannustavat häntä yhä korkeammalle. 5.66 olisi kyllä jo sellainen tulos, että sitä ei olisi oikein miesmuistiin nähty. Halli yleisurheilussa seipään voittajalla eivät ainakaan nämä tilastot tältä 2000-luvun puolelta riitä niin korkealle. Urho Kujanpää vielä kertaalleen latauspeliin, mies korkeuksiin yli! 5.66 Urho Kujanpään aivan loistelias seiväskilpailu saa tänään uskomattoman huipennuksen. Hän ylitti 5.43 viimeisellään, 5.60 viimeisellään ja 5.66 vielä tämän kilpailun päätteeksi ja ehkä ylittää ja yrittää vieläkin korkeammalle. Kyllä on tullut paljon hyppyjä nyt Urholle, ja tämähän oli niin kuin, siis oikein merkittäväkin ylitys, että tuo oli 5.70 nousu tässä hypyssä. Ajetta on positiivista katsoa tällaista tekemistä, ja yksinään kilpailee ja 5 minuutin välein hyppää ja rohkeeta painamista. 5.72 sitten seuraavaksi. Urho Kujanpäällä se 17. hyppy tänään. Halli yleisurheilun EM-kisaraja 5.72, kolmas yritys. Hän on noussut hallitilastossa Suomen kaikkien aikojen listalla Jani Lehtosen ja Asko Peltoniemen perään jo lukemin 5.66. Kolmanneksi ohi Mikko Latvalan ja Heikki Vääräniemen, eikä ulkonakaan ole kuin 8 miestä ylittänyt 5.66 tai enemmän. Ja näin ollen puhutaan jo historiallisesta seiväs-saavutuksesta. Ja nyt vielä viimeinen yritys, Urho Kujanpää, 5. Suomen mestaruus seipäässä, mutta paukut ovat kadonneet. Loistava kilpailu, 17 suoritusta ja ennätys paranee 10 sentillä. Hän on yksin jälleen Suomen mestari, jakoi viime vuonna sen ykköspaikan, jakoi sen yhdessä Tommi Holttisen kanssa ja teki kyllä erinomaista työtä tänään seiväspaikalla ja myös laji PR kaikkien aikojen suomalaistilaston kolmoseksi voittotuloksella 5.66 hallilistalla. Mikko Paavolalle hopeaa, Tommi Holttiselle pronssia, ja tämä kolmikko tuo vielä paljon iloa suomalaiseen yleisurheiluun ja seiväshyppyyn. Urho Kujanpää, onnittelut seiväshypyn Suomen mestaruudesta. Viime vuonna tuli myöskin mestaruus, tänään sitten ihan mahtavalla tuloksella. Miltä tuo kisa tuntui? No kiitos. Kisa tuntui tosi hyvältä. Ja oli nyt noin 4 vuotta sitten. Pääsin 50 kerhoon, niin oli aika siirtyä 60 kerhoon. Ja oli kyllä tosi hyvä, että Mikko ja Tommi antoi vastusta. Että en tiedä, olisinko yksinään hypännyt noin korkealta. No ei mitenkään ihan alusta asti näyttänyt kauhean helpolta toi kisaaminen, että 4.43 meni vasta kolmannella yli. Sitten keräsit aika hyvin itses, miten siinä tapahtui? Joo, ne 40 ja 50, tai 4, joo, 4.3 ja 4.9 hypyt oli ehkä urani huonoimmat sen taso tai korkeuden hypyt, että en tiedä mitä mä siellä sähläsin, mutta hyvin noin viimeiset hypyt meni. Niin, miltä tuo ennätyshyppy tuntui? Hyvältä. Ei siihen mitään muuta lisättävä. Mites tästä sitten eteenpäin? Kohti kesää? Nyt ei tule kisaa enää tässä ennen. Oliko tiistaina sulkeutuu se EM-rajojen metsästys, niin en meinaa kisata tässä välissä enää, liian nopea aikataulu. No katsotaan, jos kutsu tulee, niin lähden, mutta en usko, että riittää.